Mitä Siivari tekee? Tietokoneella. Tietokoneella. Kukas täällä on sotkenut täällä lastenhuoneessa? Iivari. Kukas täällä siivoo? Äiti. Ei. Iivari. Iivari siivoo. Koska sä rupeat siivoamaan? Avataan pääkänä. Otan avataan. Mä luulin, että se meni maaliin. Avaa ovi. Avaa ovi. Avaa päin. Avaa itse. Ketä siellä Viljami pelaa? Tepsi ja Jyppi. Kumpi on parempi? Sanoit lukko. Lukko. Hyvä. Kättä on. Kättä on. Ellei ole tietokonea. Onnata mun katta. Miten sä teet? Siellä on veli. Ei Pilami. Veli. Tuolla Pekalle. Onko sotku? On siellä. On siellä. Arvaa mikä siinä lukkopaidan keskossa on. No. On niitä vielä nimikoidaan. Aha. Tuolla pelässä Pekalle. Avaatto mikä? Tulin päin. Mitä? Ylepäin. Pöllä. Ei saa mulle katsoa. Hyvä huijaus. Mä huijasin meidän maalivahtiin. Mä olin olevinaan tekemässä siihen maaliin. No mut kannattaako omaa maalivahtia huijata? Arvaa mitä? No. Mä annan tuolle Jypille maaleja. Arvaa kun mä en tykkää Tepsistä, niin siksi mä annan Jypille maaleja. Hyvä Viljami, just niin. Mistä pelää?